Tero, puhutaan ensin pari sanaa viime viikosta. Joukko otti 2 voittoa peräkkäisin päivin Keupaa, ensin kaatu Keuruulla ja sitten tuto tiukan matsin jälkeen jatkoajalla Helsingissä. Kerro vähän, mitä se joukkueen jänne valmennuksen mielestä kesti noin 2 peliä. No, hyvinhän se kesti, että ei ollut niin kuin ajallisesti helpporasti pelata 2 peliä tuohon matkustamisen kanssa. Ja joukkue löytää keinot voittaa. Se on niin kuin hyvä, että ei ne todellakaan huippupeliä etenkään se tutoa vastaan ollut. Että enemmän ollaan pelattu paljon parempiakin pelejä, millä ollaan voitettu. Niin mutta hyvä juttu, että löydetään keinot voittaa. Niin, 2 voittoa kuitenkin, niin kuin sanoit, niin voi olla silleen tyytyväinen. Se joukkueen peruspelaaminen on siellä olemassa ja tuottaa tietyllä tavalla hyviä tuloksia. Joo, se peruspelaamisen taso on noussut koko ajan tässä kauden mittaan. Ja ollaan otettu opiksi niistä alkukauden ja sitten vähän myöhemmänkin vaiheen, niin kuin, että mitä pystyy tekemään toisin peleissä ja tappamaan vähän pelejä. Totta kai enemmän 3 pisteen voittoa voisi olla, mutta sitä on turha nyt murehtia tässä vaiheessa enää. Mitkä on ne kehityskohdat tässä vaiheessa, kun runkosarja on se 7 pelin jäljellä? No, totta kai kaikkia asioita voidaan kehittää ja aina peleistä, jokaisesta pelistä löytyy joku vähän semmoinen heikompi osa-alue, mutta kyllä mä nyt sanoisin, että se YV on semmoinen yksi iso, että sitä pitää saada niin kuin tehokkaammaksi, etenkin noissa tiukoissa peleissä, niin helpottaisi paljon, jos niissä pystyttäisiin tekemään, mutta on siellä monia muitakin asioita, että koko ajan niitä kehitetään ja katsotaan videota ja harjoitellaan, niin monipuolisesti tehdään asioita edelleen ja koko loppukausikin. Kova viikko, tämä viikko 3 peliä, ensi Savonlinna huomenna ja sitten vielä käydään Lappeenrannassa ennen lauantaita, kun pelataan kotona Espoota vastaan. Tosi kova testi varmasti joukkueelle nyt tulossa. No, mutta se on tämä kivempaa kuin tuommoiset 1 pelin viikot tai 2 pelin viikot. Että mun mielestä tämä on hyvä mittari niin kuin vähän, tähän niin kuin vähän playoff-tahti. Että totta kai tuossa käydään Savonlinnassa ja sitten käydään Lappeenrannassa ja sitten pelataan kotona vielä Espoota vastaan, niin kova on viikko, mutta kyllä me edelleen mennään päivä kerrallaan ja huominen peli eniten mielessä, että periaatteessa kaikki joukkueet pelaa oikeastaan koko mestiksessä niin vielä sijoituksesta, että ei tässä kukaan ei ole, kaikilla on mahdollisuus tippua ja kaikilla on mahdollisuus nousta vielä sarjataulukossa, niin yhtäkään helppoa peliä ei tule. Niin, huomenna on Kiekkopoikia vastaan mielenkiintoinen. Nyt pelataan taas eri paikassa. Ensin pelattiin Helsingissä heitä vastaan, sitten pelattiin Joensuus ulkoilmaottelu, joka oli hyvin spesiaali kokemus, eikä välttämättä semmoinen tyypillinen jääkiekkoottelu. Huomenna mennään Savonlinnaan. Minkälaisia odotuksia, mitkä asiat jokereille on tärkeitä, että sieltä pisteet otetaan mukaan? No, kyllä me totta kai jokaiseen peliin lähdetään, että me pystyttäisiin pelaamaan sitä meidän oman identiteetin näköistä jääkiekkoa. Että totta kai vastustaja aina vaikeuttaa sitä, eikä se aina mene sillä, että saadaan täydellinen peli. Mutta semmoinen aktiivinen ja että muuta se antavampi osapuoli, joka ottaa niin kuin aloitteita siinä pelissä. Totta kai Joensuun tai toi Kiekkopoikien, miten ne pelaa, niin vaikuttaa siihen, että meidänkin pitää vähän mätsää sitä pelaamista, mutta haluan nähdä semmoisen aktiivisen intohimosta lätkää pelaavan jokerit huomenna ja siihen me pyritään. Kiitos. Kiitos.